sa kiekko jonkun vienäkin. Olen täällä takanurkalla. Teemu sitten. Pidän tätä takaovea. Se luikin kankku. Sitten se yrittää, tai sitten se odottaa suoteen. En mä näe tästä ainakaan kettä enää. Pitäisikö mennä teekään laittiin? Joo, mä tuun nyt sua kohti. Teen. Se eikä. Mä kuulen sun. Nuo askeleet kuuluu aika pitkälle. Sä kuolit tuohon pizzapaikan nurkalla. Näin kun sun ruumis tipahti tossa sillä maahan. Mutta... Ehkä me lähdet olin takaa ovesta pihalle.